Se on aina kun mä saan tuohon kohtaan vittu FC:llä. Niin mä missaan tuossa isossa hypyssä, mutta sitten kun mulla ei oo FC siihen kohtaan, niin mä FC:tä. Mä pitäis jotenkin... Vittu kun saa semmosen Zen-moden, ettei niinku tajua edes mistään mitään kun pelaas vaan. No fucking way. Miten mä kuolen vittu kun mä pelaan tämä. No way. Enkä kuole vittu, nyt vejät sen. Vittu. Ei vittu. Tässä on mitään järkeä. Hyi saatana, että mulla jännittää paljon. Ei oo vaan. No fucking way, vittu mitä järki. Ei vittu. Hyvä että en kuollu. Niinku hyi vittu. Ai saatana vie, vittu mikä skoro.